Moi. Mä teen nyt ostosten esittelyn, koska mä käyn äsken Kompolinassa. Niin mä teen nyt ostosten esittelyn sieltä. Ja ostin mun yhdelle seuraajan joululahjan. Kiitoksen seurauksesta ja kaikesta muusta. Mutta siis ostettiin, ja mä ostin tämän Maja Poppasen elokuvan. Tää on tosi hyvä. Sitten ostin pari rannekorua. Siihen mun Hallave-asuun. Sitten ostettiin tämmönen muistipeli. Ja sitten mun ostoskassasta oli jäähpänlappuja. Ei kirja, minkä ostin, niin sit mä voin näyttää, koska se on mun yhdessä seuraajalle ja mun seuraajan kattolevy. Sitten vielä mun kassista löytyy. Onko tää nyt Poromisteri vartalotuoksu? Tämmönen. En ostanut muuta, tai siis ostin, mutta se ei yhtä juttua mä en näe, koska mä hantti seuraavat pidätti mua ihan siis hunna lapsellisena. Mut kertokaa, ootte käyttänyt Kompoilassa, että ostatte käynyt ja laittakaa videoehdotuksia kommentteihin. Moikka!